Moikka kaikille ja tervetuloa Kimaran striimiin. Muistaako kukaan, mikä on tämän päivän aihe? Julkinen liikenne. Jes, julkinen liikenne. Tulee varmasti paljon tuttua sanastoa, eli jutellaan mahdollisimman paljon. Ja jos jokin on outoa, niin kysykää. Kaverit auttaa ja minä autan myös, jos jokin ei ole tuttu asia. No, oi. Julkinen liikenne. Nyt mun pitää jakaa mun näyttö. Näin. Näkeekö kaikki nyt näytön? Joo, näin. Jes, hyvä. Julkinen liikenne. No ihan ensimmäisenä. Käytätkö julkista liikennettä? No itse asiassa se on tosi harvoin, kun mun mielestä Suomessa julkinen liikenne on vähän, ainakin kun se on joku pieni kaupunki kuin Kokkola, mä asun Kokkolassa, ja täällä se on tosi vaikea. Jos mun mielestä se on tosi huono. Joo. Tai ei paljon ihmisiä tarvitsevat julkinen liikenne. Sitten bussit ovat melkein tyhjä aina. Tai joku pari ihmistä voi olla siellä. Joo. Joo, Kokkola on mulle tuttu paikka. Sinne on tainnut julkinen liikenne tulla, tai bussit ainakin ihan vasta. Koulubussit on kulkenut, mutta ei ole tainnut olla ihan kunnollista Joo. liikennettä. Joo, Akiko oli kans sanomassa jotain. Joo, mä asun Kokkolaa pienempiä kaupungissa. Ja täällä Joo. ei ole julkinen bussi, eikä Joo. rautatieasemakaan. Joo. Pienemmässä kaupungissa. Harmittaako sinua, että ei ole julkista liikennettä? Vähän harmittaa. Aina pitää ajaa autoa, joskus mua väsyttää. Joo, kyllä. Olisi kiva työpäivän päätteeksi, että jos on todella väsy, niin ei tarvisi ajaa kotiin. Niin, ja erityisesti talvella, ei jos olisi ei tarvinnut lämmittää autoa, olisi kivempi. Ja ei tarvisi ajaa liukkaalla kelillä tai kun lunta sataa. Näkee Niin. huonosti. Joo. Entäs muut? Käytättekö julkista liikennettä? Joo. Kun mä olen opiskelen, mä menen Joo. Kouluun. Kaulan ja kurssille. Kurssille. Ja melkoin joka päivä mä kautan, mutta nyt harvoin. Joo. Menetkö bussilla vai metrolla vai ratikalla? Ja tavallisesti bussille. Joo. Meillä ei ole metro mun kotimaassa. Joo. Miskä mä menen tavallisesti bussilla koululle? Meillä... Vaihtaan... Mun kotimaassa ei ole metroa. Joo. Entäs muut? Käytättekö julkista liikennettä? Olihan julkinen liikenne tuttu sana. Tietääkö kaikki, mitä se tarkoittaa? Tiedän. Anteeksi. Mitä julki tarkoittaa public? Joo. Eli Okay. kaikille yhteinen liikenne. Eli ei tarvitse omistaa omaa autoa, vaan
Esimerkiksi juna on julkinen liikenne. Ostetaan lippu aina. Okei. Okay. Public Joo. transport. Kirjoittanut. Minä en käyttää julkinen liikenne. Joo. Onko sinulla oma Sitten. auto vai Joo. liikutko omalla autolla? Joo, kyllä. Joo, minä olen kuljettaja. Onko Oh. kuljettaja? Joo. Kuljettaja, Joo, minä... teetkö työtä, kuljetatko autoa vai tarkoitatko, että ajat autolla? Minä ajan autolla. Joo, joo. Joo. Yes. Nyt mä en käytä julkista liikennettä. Mä ajan omalla autolla. Joo. No, mä voin kertoa. Mä käytän joskus julkista liikennettä, koska mulla on oma auto. Mä asun kaupungissa, niin välillä, kun on ruuhka-aika. Onko ruuhka-aika tuttu sana? Ruuhka. Minulla ei ole minulle ruuhka. Ruuhka. Tietääkö muut, Onko mitä ruuhka pieni tarkoittaa? Rush time. Ruuhka tarkoittaa sitä, että on todella paljon ihmisiä liikenteessä. Esimerkiksi kun ajaa autolla, niin ruuhka-aika tarkoittaa sitä, että on todella paljon autoja tiellä ja on todella hidasta ajaa. Esimerkiksi joutuu seisomaan liikennevaloissa tosi kauan, koska on todella pitkästi niitä autoja. Se on ruuhka. Ja Onko ruuhka. mahdollista? Onko se oikein, jos mä sanon, kun on ruuhka ilma tuo aika, tai onko se On. oikein? Se on On. ihan oikein. Ruuhka voi sanoa ihan vain ruuhka. Ruuhka-aika, se on enemmän, tarkoittaa juuri sitä aikaa. Esimerkiksi Jyväskylässä nyt kello 4 aikaan on ruuhkaa, niin sitä kutsutaan ruuhka-ajaksi. Kello 4-6 on todella ruuhkaisaa. Eli ihmiset lähtee pois töistä ja menee kauppaan, niin on todella vaikea liikkua autolla, todella hidasta. Esimerkiksi mulla kestää ajaa kauppaan normaalisti 10 minuuttia, mutta ruuhka-aikana saatan ajaa yli puoli tuntia kauppaan. Mä luulen, Kokkolassa meillä oli ruuhka yksi kerta 3 vuodessa ja koko Facebook oli täynnä. Se oli yllättävä kaikille ja tuo ruuhka kesti puoli tuntia. Joo, mä olen Kokkolan läheltä alun perin pienestä kylästä, niin meillä ruuhka-aika tarkoittaa sitä, että on 3 autoa liikenteessä. Mä uskon, että siellä oli 5 tai 7. Joo. Jyväskylässä ruuhka, niin se tarkoittaa ihan eri asia. Siis niitä autoja on todella paljon. Voidaan vaikka katsoa, jos netistä löytyisi sopiva kuva. Otetaan tekstit pois. Katsotaan. Ruuhka autotiellä. Esimerkiksi voi näyttää, että ei. Oi. Tuo onpas todella huono kuva. Näin, että on todella paljon autoja, hankala liikkua. Ja koska busseille on oma autolinja yleensä, bussilinja, niin ne pääsee vähän paremmin liikkumaan. Niin sitten tykkään käyttää busseja. Ja myös jos menen kouluun, on helpompi mennä bussilla, koska en voi jättää autoa parkkiin niin moneksi tunniksi ilman sakkoja. No,
Mikä on lempikulkuvälineesi? Kulkuväline, onko tuttu sana? Joo, on. Joo. Kyllä, eli jokin väline, millä liikkuu. Liikkua eteenpäin. Voi olla auto, pyörä, kävellen. Mikä on teidän lempi kulkuväline matkustajana tai kuljettajana? No, mulla on ajokortti myöskin, no ainakin mun lempikulkuväline on juna. Joo. Mulle kun mä oon kuljettaja, se tarkoittaa, että mulla on töitä. Joo. Ei ole lepoaika mun mielestä ja mä en tykkää, Joo. Jos mä haluan levätä, mulle se on parempi mennä johonkin bussilla tai junalla tai lentokoneella. Ja mun mielestä sitten juna on paras naista, kun siellä mä voin istua, lukea ihan rauhallisesti. Jos mä tulen nalkaksi, mä voin syödä jotain. Kyllä. Joo, ja junassa voi myös välillä vähän käydä kävelemässä. Bussissa Joo. on vähän inhottava, jos pitää istua monta tuntia, mutta junassa voi käydä vähän kävelemässä. Ja liput ei ole niin kautta siellä. Voi venyttää. Kyllä, voi venytellä. Kyllä. Kiitos, Tanja. Entäs muut? Mikä on teidän lempikulkuväline? Kaupungissa tykkään ajaa polkupyörällä ja kaukomatkalla tykkään junamatka. Joo. Kaupungissa tykkään ajaa pyörällä. Jes, entä muut? Mitä muut? Minun lempi kulkuväline on auto, koska minä en osaa pyöräillä. Sitten täällä on pieni kaupunki ja ei ole julkiliikennettä. Ei ole Ainakin minä julkista. en tiedä, jos ole. Joo, Joo. kyllä pienissä kaupungeissa on valitettavasti aika huono julkinen liikenne, että sitten on se koulubussit on, mutta ei välttämättä muuta. Joo. Ja sitten tykkään myös kävelemästä. Kävelemisestä, Kävelemästä. kyllä. Joo. Kävelemisestä jo. Kävelemisestä. Joo, kiitos. Mitä vielä? Haluaako vielä joku kertoa? Tykkääkö olla bussissa? Tykkääkö joku ajaa autolla? Tai ihan vain? Jop. Joo, kaupungissa minun lempi kulkuvälineeni on metro. Ja Suomessa minä tykkään paljon junan matkustamisesta ja bussin matkustamisesta. Joo. Suomessa ei taida olla metroa kuin vain Helsingissä ja Tampereella. Onko kukaan käynyt metrossa Suomessa? Ei, Suomessa minä en käynyt, mutta Ukrainassa minä Kyllä. käytin tosi, tosi usein, joka päivä. Se on vähän helpompaa, kun on yleensä tai Suomessa on ehkä vähän huonosti, mutta ainakin kun käy ulkomailla, niin metron käyttö on yleensä todella helppoa. Pääsee kaikkialle. Bussilla. Joo, kiitos. No, katsotaan. Seuraavaksi on vähän sanastoa. Täällä. No, täällä on jo meille tuttu nämä bussi, ratikka, metro, juna.
Tietääkö kaikki, mikä näiden ero on? Esimerkiksi ratikka ja metro, mikä niiden ero on? Ratikka tarkoittaa, onko se tram? Kyllä. Metro on alaspäin. Kyllä. Eli metro, minkä alla se on? Maan alla. Maan alla, hyvä. Ja ratikka, se on maan alla. Päällä. Kyllä, hyvä. Jes. Onko kukaan käynyt ratikan kyydissä? Totta kai. Kyllä, joskus päin. Jes. Katsotaan vielä varmuuden vuoksi, jos kaikki ei tiedä, miltä metro tai ratikka näyttää, niin katsotaan vielä kuva. Helsingissähän kulkee todella paljon ratikoita. Ne kulkee kaupungissa. Ne näyttää vähän junilta, mutta ne kulkee kaupungissa sähkölinjoja pitkin. Ja sitten kun on autokuski, niin täytyy osata hyvin liikennesäännöt, ettei aja vahingossa ratikkalinjoilla, jos niillä ei saa ajaa. Mutta joo, ratikka menee maan päällä ja metro menee maan alla. No mikä ero on sanoilla matkakortti ja lippu? Matkakortti koita, että se kuuluu monta lipua. On kyllä. Lippu on yksinkertainen. Kyllä. Lippu on, ostetaan aina yhdelle matkalle. Yksi matka, matkakortti, niin siihen voi ladata esimerkiksi rahaa ja maksaa monta kertaa monta matkaa. Tai ostaa jo valmiiksi monta matkaa. Kyllä. No, mitä tarkoittaa pieni hetki. Eipäs otetakaan tuota. No, mitä mieltä olette? Onko Suomessa helppo käyttää julkista liikennettä, jos on lasten rattaat tai pyörätuoli? Onko helppo liikkua? Minun mielestä helppoa. Joo, Akiko on sitä mieltä, että on helppoa. Kerro vaan. Niin, koska on tilaa sekä siirtyessä on helppo. Taso on tasainen. Kyllä, tasainen. Ja monesti, jos on portaita, niin sitten taitaa olla lähellä hissi. Että on todella paljon hissejä, ei tarvitse mennä portaita pitkin. Kyllä. Mitä muut on mieltä? Akiko sanoi, että on helppoa. Oletteko samaa vai eri mieltä? Tai minä jos en tiedä, mitä tarkoittaa lastenrattaat tai lastenrattaat. Lastenrattaat. Kuka osaa selittää? Haluaako joku kertoa? Lastenrattaat. Se on samankaltainen kuin lastenvaunu, mutta isompi lapsikin voi mahtua. Kyllä. Siellä on renkaat ja kuljetaan lapsi Kyllä. istumalla tai seisomalla. Tosi hyvä. Okay. Eli tässä näkyy lastenrattaat. Pystyy työntämään. Ei tarvitse kantaa lasta sylissä. Ja mikä on miten selitetään pyörätuoli? Tämä on erityinen tuoli, jossa istuu ihminen, jolla on joku vamma. Se voi olla jotain jalan kanssa tai että hänen voi kaavella itse. Kyllä. Eli tältä näyttää pyörätuoli. Tosi hyvin selitetty. Eli erityinen tuoli, jolla pääsee liikkumaan, jos on jotain vaikeuksia kävelemiseen liittyen. Joillakin voi olla, että ei pysty kävelemään ollenkaan, tai voi olla vaikeuksia, pystyy kävelemään vain tosi vähän.
Niin ne on. Kiitos selitystä. Ole hyvä. Joo. Mitä Joo, mieltä minun mielestä on helposti Suomessa käyttää molemmat, koska melkein kaikissa paikoissa voi löytää tämä platformi tai Kyllä. mitä. Joo. Joo. Ja sitten yksi sana, jos on vähäsen kalteva pinta, niin siellä on tällaiset, että pääsee renkailla. Näin. Tuossa näkyy ramppi. Tai näin, että pääsee helposti. Tässä on kynnys, niin kynnyksen yli. Niin on ramppi. No, kaikkihan ei asu Suomessa tällä hetkellä, tai ei asu Suomessa. Mitäs? Anteeksi, mulla on kysymys. Rampi, onko siellä yksi P, kun se on yksi kossa, tai kaksi P? Rampi. Ramppi, kaksi P:tä. Kaksi P, kiitos. Ramppi. Mm-hmm. Yes. Mitä mieltä te olette, jotka ette asu Suomessa? Tai jotka tietää omasta kotimaastaan. Onko teidän kotimaassa helppo käyttää julkista liikennettä esimerkiksi pyörätuolin tai lastenrattaiden kanssa? No, Ukrainassa viimeisenä aikana tosi paljon oli tehty ja melkein kaikkialla ovat rampit. Totta kai se on vaikea mulle sanoa, onko se helppo tai ei, kun mulla ei ole ongelmia jalan kanssa, mä voin kaavella. No ainakin mä luulen, että nyt se tulee helpommaksi ja julkinen liikenne on tosi hyvä ja tosi paljon erilaisia tyyppiä on siellä. Siten mun mielestä mun maassa se on paljon helpompi. Joo, kiitos. Mä olen myös huomannut matkustaessa, että nykyään tosi monessa maassa on paljon parempi tilanne. Esimerkiksi olin toukokuussa Italiassa, niin yllätyin, miten hyvin siellä on huomioitu ihmiset, joilla voi olla vaikeuksia liikkumisen kanssa. Siellä oli todella hyvin tehty kaikki rampit ja oli tasaiset maat ja kun ylitti tietä, niin siihen oli tehty sellainen hyvä kohta, mistä pääsi pyörätuolin tai lastenrattaiden kanssa. Mun mielestä on nyt parantunut todella paljon. Joo. No vielä on kertalipulla ja kuukausilipulla. No, tämä on Kertalippu. Kertalippu, se voi olla myöskin lippu, joka voi olla käytetty monta kertaa, mutta siellä se on merkitty monta kertaa se on. Ja kuukausilippu, se on yhden kuukauden lippu. Se voi olla käytetty yhden kuukauden ja tavallisesti siellä on, se voi olla, että siinä käytät se yksi kerta, mutta kuukausi on ohi. Siten se on, onko voimaton tai se ei joo, ole voimassa. Ei ole voimassa, kyllä. Joo, kuukausilippu, niin se ostetaan aina tietylle kuukaudelle. Ei välttämättä edes tietylle kuukaudelle, vaan se on kuukauden voimassa. Eli silloin kun sä ostat sen, niin se on siitä päivästä lähtien kuukauden voimassa. Ja kuukausilippua voi käyttää niin monta kertaa kuin vain haluaa. Eli esimerkiksi voi olla, että käyttää vain yhden kerran tai voi olla, että käyttää joka päivä monta kertaa. Eli ja kuukausilippu on yleensä esimerkiksi Jyväskylässä
Bussin kuukausilippu maksaa 38 € tai 40 € en muista ihan. Niin mä monesti lasken, jos mulla on todella paljon koulua, niin kuukausilippu tulee halvemmaksi kuin kertalipun ostaminen, niin sitten mä kuljen bussilla kuukausilipulla. Tuo pois. Yes. No hätäuloskäynti. Mitä on hätäuloskäynti? Todella tärkeä sana. Jos jotain, kun on onnettomuus, voit mennä ulos. Kyllä. Joo. Eli jos on hätä, niin sieltä pääsee kaikista nopeiten pois. Eli se on nopea uloskäynti. Ja myös ei kun ei, anteeksi. Joo. Ja Suomessa ja yleensä muuallakin hätäuloskäynnit on merkattu todella hyvin, että ne pitäisi näkyä. Ja jokaisessa rakennuksessa täytyy olla hätäuloskäynti. No jes. Otetaan sitten vähän tilanteita nyt, kun on tuttua sanastoa. Voitte myöhemmin vielä katsoa näitä, jos jokin näistä ei ole tuttu. Mutta olet bussipysäkillä ja aloitat keskustelun toisen kanssa. Bussipysäkki näkyy tässä. Siinä odotetaan bussia. Jutellaan ensin. Jutteletko bussipysäkillä ihmisten kanssa? Jos käytät bussia. Jutteletko bussipysäkillä ihmisten kanssa? Se riippuu tilanteesta. Tilanteesta. Tilanteesta, joo. Niin, tarvittaessa. Anteeksi? Tarvittaessa. Tarvittaessa, joo. Tarvittaessa. Puhun, kyllä. Entäs muut? Puhuuko Rila bussipysäkillä, kun menet kouluun? Se on tyyppu, Robi. Joo. Sitten riippuu tilanne. Puhutko ystävien kanssa, mutta et tuntemattomien kanssa? No Anteeksi. joskus kun ihmiset kysyvät jotain, vanhat ihmiset tykkäävät keskustella jotain Suomessa, ainakin kun ne ovat suomalaiset. Se on helpompi ja tosi usein vanhat ihmiset haluavat keskustella tai ne kysyvät jotain. Kyllä, tosi usein vanhemmat ihmiset haluavat keskustella jotain. Ja Rila, kysyin, että puhutko tuntemattomille vai vain ystäville? Tuntematon on ihminen, jota et tunne. Tavallisesti jos mä olen kaverin kanssa, sitten me puhumme. Joo. No, jos mä tarvitsen joku infoa tai tietoa tai kysyä jotain, totta kai puhu. Kyllä, joo. Jos mä tarvitsen jotain infoa, niin totta kai mä puhun. Oletteko kuulleet vitsin suomalaisista bussipysäkillä? Tai nähneet kuvan suomalaisista bussipysäkillä? Se on meemi. Oh, joo, minä olen nähnyt. Kyllä. Eli suomalaiset
Bussipysäkillä. Bussi. No, pitkä jona ja jokin kaikki lippu. Kaukana toisistaan. Kyllä, katsotaan. Eli pidetään etäisyys ennen kyllä. Koronaakin. Kyllä. Katsotaan, saadaanko me tätä kuvaa isompana. Näin. Näin kaukana toisistaan. Eli suomalaiset aika harvoin puhuu tuntemattomille bussipysäkillä. Kaikki on kaukana toisistaan. Joo, tämä on se vitsi suomalaisista bussipysäkillä. Mäkään en puhu bussipysäkillä, ellei tarvitse kysyä jotain, jos en ole varma, olenko menossa oikeaan bussiin. Toki vanhoille ihmisille, vanhemmille ihmisille juttelen. He tykkäävät rupatella. No, kuvitellaan, että me ollaan nyt bussipysäkillä ja aloitetaan keskustelu toisen ihmisen kanssa. Mistä me voidaan jutella? Täällä on esimerkki, mutta keksitäänkö me joku muu puheenaihe? Mistä muusta me voidaan jutella? Kielestä. Joo, keväästä. Kelistä, kyllä. Joo, kelistä tai saasta. Miten aloitetaan keskustelu, jos puhutaan kelistä, säästä? Vihdoin aurinko paistaa ja kyllä. Päivästä tulee hyvä keli. Vihdoin toivottavasti. Aurinko paistaa. Toivottavasti päivästä tulee hyvä ja on hyvä keli. Kyllä. Näin voidaan keskustella. Mistä muusta voidaan jutella? Jos bussi on myöhässä esimerkiksi. Kyllä. Mitä me silloin puhutaan? Miten me keskustellaan? Anteeksi, tiedätkö sinä, onko tämän bussin on myöhässä tai miksi? Joo, miksi se on myöhässä? Kyllä, tosi hyvä. Hyvä. Tuleeko vielä jotain mieleen? No, jos olet epävarma, meneekö tämä bussi oikea paikka? Vaikka voimme kysyä, että meneekö tämä bussi Olympiastudioon? Kyllä, tosi hyvä. Bussin suunnasta. Tämä bussi oikeasti. Kyllä, tosi hyvä. Tässä on tosi hyvä. Tosi hyvät esimerkit, mistä esimerkiksi voi jutella toisen odottajan kanssa. No, katsotaanpas vielä sitten seuraava tilanne. Mitä puhut, kun haluat ladata bussikortin tai matkakortin? Tuossa näkyy matkakortti tai bussikortti. No, mulle se on uusi juttu. Voi olla, että mä tarvitsen apua ja sitten mä voin kysyä, voisiko auttaa. Mä en osaa, millä tavalla mä voin ladata mun bussikortin ja mä tarvitsen se heti taanan. Kyllä, tosi hyvä. Tämä asia on minulle uusi. Miten bussikortti, matkakortti ladataan? Mun pitäisi ladata se tänään. Esimerkiksi näin. Kyllä. Mitä muuta voidaan kysyä? K-
No esimerkiksi jos sinä olet R-kioskilla, voit kysyä paljonko maksaa kuukauden lipun. Kyllä. Paljonko maksaa 30 matkaa. Kyllä, tosi hyvä. Paljonko maksaa? 30 matkaa. Tosi hyvä. Yes. Eli jos ei ole tuttu asia, niin voi kysyä ihan, että miten se tehdään. Mutta jos on jo tuttu asia, mutta ei tiedä kuinka paljon se maksaa, niin tosi hyvä voi kysyä, että paljonko maksaa kuukauden lippu, paljonko maksaa 30 matkaa tai paljonko maksaa. Muistatteko, mikä oli, on kuukauden lippu, mutta sitten yksi lippu, mikä oli se sana? Kertalippu, kyllä. Kertakäyttöinen, se kerta tulee juuri siitä sanasta. Kerta, eli käytetään vain kerran, yksi kerta, kyllä, ja kertalippu. Paljonko maksaa kertalippu? Hyvä. Ja siinä on taas vähän esimerkkejä. Katsotaan sitten seuraava. No, mites kysytään ratikan kulkureitistä? Kulkureitti, eli se on se matka, minkä se ajaa. Tässä on esimerkki, mutta keksitäänkö joku toinen? Mites kysytään. Ratikka oli se, joka kulkee maan päällä. Onko tämä ratikka menossa keskustaan? Mutta mitä muuta voidaan kysyä? Miten mä voin käydä no, rautatieasemalle nopealla tahdilla tai nopein? Nopeasti. No, joo, Joo. nopeasti. Miten mä voin mennä rautatieasemalle nopeasti ratikalla? Kyllä. Mitä reittiä? Tai mikä ratikka mun täytyy valita? Kyllä, ja voi avata. Osaatko auttaa? Näin. Esimerkiksi näin. Hyvä. Kyllä. No hyvä. Katsotaanpas vielä lisää. No tässä on kyllä aika hyvin jo vastaus. Eli olet lippuautomaatilla ja kysyt neuvoa, koska et tiedä, miten lippuautomaatti toimii. Oletko joutunut joskus pyytämään apua lippuautomaatilla? Mä pyysin, olen varma, kun mä olin Helsingissä ja mä tarvin raatika ja mä tarvin kertaliipu, mulla ei ole bussikorttia tai jotain semmoinen. Ja se on tosi vaikea, kun kaikki ala on joku oma tapa tai oma keino ladata bussikortin tai ostaa liipu. Sitten eka kerta se on aina vaikea. Kyllä. Miten se toimii ja millä tavalla se voi olla ostettu ja millainen sä tarvit. Kyllä. Jokaisessa maassa on aina oma tapa. Mä oon nykyään tehnyt niin, että mä katson YouTube-videoita. Kirjoitan, että esimerkiksi mä olin Saksassa, niin mä kirjoitin, että miten ostaa Saksassa bussilippu.
No mä teen sama, mutta mun ystävä sanoi mulle, että Tai, satama on ja niin sitten, lähellä. oi, kuulunko mä? Mulla lukee, että on vähän huono netti. Joo, Jes, kuulen. hyvä. Mä luulin, että hetkeksi katkes. Ei mitään hätää. Joo. Ja vaikka kuinka katsoisi videoita, niin silti joskus on vähän outoa käyttää. Ja monesti joku kyllä auttaa, kun vain kysyy. Joo. No, tai joku toinen, kun tässä on jo todella hyvin vastattu. No. Olet metrossa, haluat mennä Itäkeskukseen, mutta et tiedä, mikä pysäkki se on. Tässäkin jo aika hyvin vastataan, mutta otetaan lukijat. Sveta, voitko lukea matkustaja A? Joo. Ja sitten voiko Maria lukea matkustaja B? No, kyllä. Yes, Sveta voi aloittaa. Mikä on paras pysäkki jäädä, jos haluan mennä Itäkeskukseen? Jaa pois kolmannella pysäkillä tästä. Se on suoraan ostokeskuksen vieressä. Kyllä. Esimerkiksi näin. Onko sun mielestä vaikea neuvoa, missä jokin on? Onko vaikea sanoa suuntia? No, se riippuu. Mun mielestä on tosi vaikea neuvoa, missä jokin on, koska mulla itsellä on todella huono suuntavaisto. Suuntavaisto. Eli monesti kun minulta kysytään neuvoa, niin saatan neuvoa väärin, koska en vain itse muista. Eli joskus sanon, että se on vasemmalla, vaikka se on oikealla. Niin olen tosi huono neuvomaan suuntien kanssa. Sama juttu tuolla. Mä tarvii joku 4 tai 5 kertaa olla no, jokaisella paikalla, sit mä muistan. Kyllä. Mutta voi olla, että mä unohdan ja Ja sitten tarvii enemmän. paluumatka on ihan eri reitti. Joo. Se on, täytyy kummatkin Ihan reitit eri opetella. aika. Ja ihan eri aika. Kyllä, pimeällä on vielä vaikeampi. Näyttää ihan uudelta reitiltä. Kyllä. Katsotaanpas vielä. Muistaakseni täällä oli vielä tosi hyvä keskustelun aihetta. Täällä on myös unohtunut tavara. Oletko joskus unohtanut jotain julkiseen liikenteeseen ja joutunut kysymään, soittamaan, että oletteko löytäneet? Minä haluan puhua. Kerro vain. Hei. Kyllä. Hei, minä olen Sveta. Eilen minä matkustin bussilla Helsingistä Ouluun. Minun pankki kortti putosi bussissa alle minun paikalle paikalla
Nimittäin. Mitä minä voin etsiä minun pankkikortti? Joo, miten minä voin etsiä tai voi myös sanoa löytää. Joo, joo. Löytää pankkikorttini. Voidaan myös kysyä, onko kukaan tuonut pankkikorttia bussikuskille. Oliko tämä tosi tarina? Joo. Vähän ajattelin, että kuulostaa nyt, että on sattunut ehkä oikeasti. Vai löysitkö pankkikorttiasi ikinä? Ei. Minä Joudutko soittamaan? lakataan minun pankkikortti. Se ei tarvitse minua nyt. Kyllä. Eli et saanut pankkikorttia takaisin, niin suljit pankkikortin, lopetit pankkikortin. Joo. Joo. Voi Voi harmi. harmi. Kyllä. Se on tosi jännittävää silloin, kun kortti menee hukkaan. Vähän ahdistavaa. Tämä kortti ei voi ei voimassa Joo, ei ole enää voimassa. täällä. Eli vaikka joku löytäisi sen, niin ei pystyisi käyttämään sitä. Joo. Joo. Mutta tässä on tosi hyvä esimerkki, eli kun jokin on hukassa, niin kerrotaan kuka on, milloin on matkustanut, mistä on matkustanut, mihin on matkustanut ja mikä on mennyt hukkaan. Ja sitten kysytään, että onko kukaan nähnyt sitä. Kyllä, tosi hyvä. Eli kannattaa kertoa kaikki tiedot, mitä vain, tai siis tiedot, mitkä auttaa sen hukkuneen asian löytämiseen, niin koska bussissa niin monella ihmisellä saattaa unohtua asioita ja on monta bussilinjaa, niin on tosi tärkeää kertoa yleiset tiedot. Niin se nopeuttaa etsintää, jos vielä voidaan löytää. Yes. No sitten oma tilanne, joka liittyy julkiseen liikenteeseen. Onko sulla käynyt jotain hassua, tai kuten äsken Sveta kertoi, niin on hukkunut pankkikortti. Onko sulla joku muisto, jonka haluat kertoa julkiseen liikenteeseen liittyen? Mä voin aloittaa, niin voitte miettiä sillä aikaa teidän tarinaa. Kun mä olin pieni, tai laitetaan kun olin 13 vuotias, käytin koulubussia. Kerran talvella nukahdin koulubussiin, kun olin matkalla kotiin. Heräsin bussista vasta, kun olimme menneet minun pysäkin ohi ja jouduin kävelemään kylmässä ja kylmässä lumisateessa 3 kilometriä kotiin.
Onko teille sattunut jotain samantyylistä tai erilaista? Mulla oli tosi kiva tilanne junassa, kun mä olin. Mun puhelin katosi ja mä lähtin. Ja joku nuori nainen, hän juoksi mun perässä ja Joo. huusi. Ja huusi, ja mä en huomannut, että tuo puhelin oli paikalla, missä mä istuin koko matka, ja se oli tosi kiva. Ja Joo, sait sen takaisin. Joo, melkein heti joku, se oli ennen kuin mä huomasin, että puhelin puuttuu. Kyllä, tosi ihanaa, että oli rehellinen ihminen ja antoi sen takaisin. Joo. Ja sain puhelimen takaisin ennen kuin ehdin edes huomaamaan, että olin unohtanut sen. Tosi kiva tilanne. Entä muut? Onko jotain samantyylistä? Haluaako joku kertoa? No, mulla oli hauska muisto. Noin yli 10 vuotta sitten, kun matkustin Suomeen yksin ja nukahdin junaa. Ja minun matkalaukkuni matkusti junassa toisen rouvan tunta. Ja sitten kun heräsin ja sairahdin, että missä on minun matkalaukku, niin sitten vastapäässä, toisen, niin miten sanotaan, mä esimerkiksi toisella mä puolella. Ajattelin tuo, niin, ja rouvan kädessä oli minun matkalaukkuni, ja sitten hän työnsi, ja tuli matkalaukkuni, tuli takaisin. Oliko matkalaukkusi maassa? Rullasiko se niin, pois? Kyllä, kyllä. Joo. Joo. No onpa kiva, että sait sen takaisin. Niin, se meni seikkailuun. Se seikkaili. Niin, seikkaili. Ja voi sanoa myös, meni seikkailulle. Mm. Nukuin junassa ja minun matkalaukkuni oli maassa. Matkalaukku lähti seikkailulle ja kun heräsin, en nähnyt sitä. Onneksi vastapäätä tai toisella puolella istunut nainen nappasi minun matkalaukustani kiinni. Jes, todella ihanaa, että siellä oli joku, joka huolehti, että ei mene matkalaukku hukkaan. Haluaako vielä joku kertoa oman muiston tarinan? Oh, joo, minulla on kamala muistaa. Ukrainassa minä matkustin bussilla ja se oli onnettomuus. Bussissa oli tulipalo, mutta kuljettaja ja matkustajat autaisivat toiselle mennä ulos. Joo. Syttyykö se yhtäkkiä vai tuliko joku kolari? Ei, se ei ole kolari, moottori paloi yhtäkkiä. Joo. Ja moottori syttyi palamaan yhtäkkiä. Onpa todella pelottava tilanne. Oliko bussikuski ja muut matkustajat
auttoivat muita matkustajia ulos bussista. Tuliko teille sitten joku uusi bussi siihen? Joudutteko olemaan kauan pihalla? Joudutteko odottamaan pitkään? Että... Joo, kuljettaja sanoi, että me voimme tai viemme odottaa uusi bussia tai kulje Joo. itse. Joo. Jäitkö odottamaan? Jäitkö odottamaan toista bussia? No joo. Eli haluaako vielä joku, vielä ehtii kertomaan ennen kuin täytyy lopetella? Minä voin sanoa. Kerro joku. Vain. Onko... Minä olin mun tytön kanssa parkissa. Joo. Ja sitten tämä puistossa. Puistossa. Tämä puisto, joo, puistossa. Puiston lähellä oli pussi pysäkillä. Ja mun tyttö tykkää bussin matkustamisesta. Tai Kyllä. matkustamista. Matkustamisesta. Ihan oikein taivutit. Hyvä. Matkustamisesta, joo. Ja minun idea, minun päässä tuli idea, että me voimme ottaa bussi ja mene, mihin bussi menee. Sitten me nousemme. Joo. Me Bussin menemme kyytiin. sisälle bussilla. Kyllä. Joo. Ja sitten tämä bussi meni Raumalle. Mutta minä en kysy, koska minun ajattelin, että menen Raumalle ja sitten takaisin saman bussin kanssa. Mutta kun olimme Rauman lähellä, mä kysyin kuljettajaa, mihin aika on toinen bussi tulee takaisin. Hän sanoi, ei tule, tämä on viimeinen. Me jaetamme tällä Apua. Raumalla. Joo. Sitten mä sanoin, oh, voi ei, miten me teemme nyt? Mutta mun tuto oli tosi iloista. Iloinen. Koska hän sanoi, joo, hän sanoi, me voimme jäätä hotelliin, joku hotellin täällä. Hän on 6 vuotta. Joo, hän tykkää matkustamisesta, joo. Jäittekö hotellin yöksi? Joo, totta kai oli vain yksi, the only chance. Joo, ainut mahdollisuus. Joo. Ainut mahdollisuus, joo. Kyllä. Joo, oli ainut mahdollisuus. Teitte joo. pienen retken, reissun. Mulla on myös, kun mun äiti oli pieni, niin he menivät metrolla ja oli myös äidin sisko mukana ja äitini äiti, niin mun äiti ei kerennyt metron sisälle ja metro lähti jo pois ja siellä oli hänen siskonsa ja äitinsä ja tuli pieni paniikki. Tuli hätää, koska yksi lapsista jäi metroasemalle ja mun äiti oli vielä aika pieni silloin. Mutta onneksi hän ymmärsi jäädä odottamaan, niin hänen äiti ja sisko palasi seuraavalla metrolla samalle asemalle. Mutta jes, kiitos paljon teidän tarinoista. Oli kivoja tarinoita ja oli myös todella kiva jutella.
Me ei kerret. Kiitos. Kiitos ja... paljon. Kiitos Ape. Kiitos kaikille. Yes. Moikka. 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 Moikka.